täällä Rabbit Bunny ja tänään tulee se, tai nytten 30-läispessu. Ja tänään meillä on siinä 30-läispessussa tämmöinen, eli tämmösiä B-vitamiinia, kofeiinia, tauriini, tämmösiä Bolero Boosteja, piristävä energiajuoma Pore-tabletti. Juu, ja mä vedän niitä 2 kuivana. Et mä en laita näitä veteen ja tää poreilee ihan helkkaristi suussa ja nää on ihan helkkarin pahoja oikeesti. Mä tänäänkin yrjösin, mä laitoin siirappia, sokeria, vettä ja yhden tämmösen, niin se oli aivan helkkarin paha, mä oksensin. Se oli hirveetä. Mutta joo, no tänään menee 2 suuhun ja mulla on tämmönen twisti, tai tämmönen, että mulla on 2 minuuttia ajastin mun puhelimessa. Ja mun pitää kestää ilman niinku, että saa sylkästä nää ulos, niin niin 2 tämmöstä suuhun ilman, että mä sylkäsen ne ja mun pitää olla 2 minuuttia niinku silleen, mä en saa sylkästä suusta pois tai ottaa mitään vettä tai mitään, kun ei meille oo mitään vettä. Niin, joo, no. Juu, nähdään kohta. No niin, eli nyt on laitettu ajasti laitetaan sitten kun mä laitan nää suuhun, eli vittu. Sori. 3, 2, 1. Vai liian. Jos ne ei pysty pitämään näitä 2 minuuttia suussa, niin mä kassitan tuonne liukumäkeen. Näytä. Se on aika paha. Paljon mennyt. 15 sekuntia. Minuutti. Nyt on mennyt 2 minuuttia. Ai vittu mun kieli! Mä en tunne mun kieltä. Ai saatana. Älkää ostako ikinä ihan oikeesti, hyi vittu. Älkää ostako ihan oikeesti. Mä annan, älkää oikeesti ostako ihan oikeesti. Ja vielä 1 juttu. Että mä näytän teille mun lukkarin. Niin. Ja oikeesti, mä sanon älkää ostako. Niitä saa pykältä, mut älkää ostako. Eli Pyrrösellä, kauppahuone Pyrrösellä. Älkää ikinä ostako. Ja tässä on mun lukkari, mä menen 6:lle. Niin mulla on köksää tiistaina 2. Ja vittu ruotsia. Torstai ja perjantai. Ja tämmönen, et voitte paussettaa ja kattoo tänne. Tämmönen lukkari. Hyi vittu, se maku meni mulla niinku maistuu oksennus. Mun niinku. Mä aion tehdä ehkä prankkivideon, jos mä menen jollekin kaupungille ja annan Tommi. Mä sanoin, että toi on hölkkari hyvä, tää maistuu kolalle ja mä annan ja sit se imeskelee. Niin ei vittu, it's a prank bro, it's a prank. Joo, no mutta se oli
terveisiin. Tykkää ja seuraava spessu on 50 tilan spessu sitä odotellessa. Ja nähdään seuraavassa